Rintarangan yläosan TH1 3-tason mobilisaatio. Tehdään sillä tavalla, että potilas laittaa kyynärpäät tai tarttuu kyynärpäistä, laittaa otsan kyynärvartta vasten, nojaa hieman eteenpäin, laittaa polvet yhteen ja terapeutti tukee säärtä vasten oman säärensä, sukeltaa sivukautta sisään niin, että keskisormi ja nimetön tulevat TH1-tasolle. Potilas pitää kyynärpäistä kiinni, eli lukitsee otteen. Potilasta vedetään hieman eteenpäin ja samalla nostetaan kyynärvarsia ylös ja painetaan fasettinivelen. Saadaan ekstensioliike. Siirrytään seuraavaan segmenttiin, tehdään muutama kerta mobilisaatiota ja siirrytään seuraavaan segmenttiin ja toistetaan.